siinä vaiheessa kun sinne tulee yksi homo huutaan tohon viereen, helvetin hyvää pullaa vaan mitä vittua se slot siinä. Hei, Akku on jo hiljaa. Se on kyllä kaunis maale joskus. Voi juma! Voi juma! Kuka auttaa äsken vittu! Voi juma! Äsken vittu mä oon ihan jäässä! Voi! Ei vittu! Kotari paska, kus video niin olla yksi. Mä testiin. Lauri nyt kadetuu. Miksi kadetuu mopon? Miksi kadetuu mopon? No ei mulla on jalkaa. Tää vittua sä oikein kuvittele. Helvetin hyvää pullaa. Siellä se nyt on. Ei vois joinaa gängiä sillä. Vähän. Nyt on hyvä, ei tarvitse sommuttaa sitä kameraa. Niin. Ei kyllä ehkä jälkeen. Joo, sinne mennään. Se on päällä. Mennään kattoo miksi tää toimii. Mä tiedän miksi tää toimii. Siinä on syy. Siinä on syy. Nyt ihan oikeesti. Mitä vittua? Vittu tää on halua. Onks tää Hussele? Ei poo. Oo. Paska laji. Mitä vittua? Syypää tähän on. On oikeesti lähti hivaa. Ei toimi. Ei toimi Husse. Mitä saatana Jonna? Miksi tää ei toimii? Vitustako minä? Hana ei auki, lol. Lol, oho. Se toimii. Mutta vittu ihan oikeesti. Mittari lyöminen auttaa. 6 hours later. Mä tiedän miksi. Mä tiedän, ala. Saatana, ryyppyä! Ala, Se toimii.